Terve kaikki ja tänään kuvaamme Survival Gamesia. En ole hirveän hyvä tässä, mutta sen tiedä, että noita ei kannata hakea, koska aika varmasti sut tapetaan, jos sä hait ne. Mutta siis täällä on siis Mad Games. Pelaan Survival Gamesia, vaikka sanoin sen jo. Ja tiedoksi en ole kauhean hyvä, joten turha chattiin pistää mitään, että olet surkea juttuja. Koska olen aika aloittelija tässä. No hyvä, saatiin Bobi, nyt olisi vielä nuolia. Miekka pitäisi löytää jostakin. Mennään tänne. En ole varma, onko täällä hyvää kamaa. Ja mä en oo hirveän hyvä PvPissä, että sen takia tämä ei välttämättä mene kauhean hyvin. Ja miksi me edes ajakaan noita? Oliko tossa äsken kreitti? Nope. Mutta en ole siis kauhean hyvä tässä. Elikkä uskon, etten voita. Mutta jos mä voitan, niin sit mä oon silleen fuck yeah, what's again? Eikö täällä on yhtään kreittiä? En tiedä tätä mappia yhtään melkein. Mä oon nähnyt vaan tästä yhden video. Muuten mä en tiedä tästä mapista yhtään mitään. Eikä vaan muutenkaan mikään Killer joku. En jaksanut lukea. Löytyisikö täältä kreitteä? Ei. No. Vois syödä, että saadaan vähän regenattua. HPT aina pitää katsoa taakseen. Mä en oikein tykkää, jos joku tulee selkää. Se on sitten niin varma häviö, jos joku tulee selkää, että sen takia en oikein tykkää sitä. Tuolla on kreitti. Kreitti. Jes, siellä on miekka ja kypärä. Hyvä. Vois tehdä. Mä halusin ruveta jatkamaan. Tai voisin ruveta jatkamaan tästä kuvaamista, koska tää on hauskaa. Hauskaa, no onks tää nyt minipeli? Sanotaan, että minipeli. Hyvää armoria. Ihan ok armorit. Nyt vaan ruokaa. Sikoja täällä on toi enchant-tauspaikka. Onkohan tän jutun sisällä? Musta tuntuu, että on vähän semmonen tunne, että täällä on jotakin. Siellä on heti 2 kreittiä. Se kukaan muu ei muuten lähtenyt tänne. Ja ei tietenkään mitään kivaa. Edes paremmat kengät. Itse kun se possu oli tuolla ulkopuolella. Miksi mä en voi löytää? Mä halusin ruokaa. Hui! Mä menen karkuun. Mä menen karkuun. Tekää mitään hyödyllistä. Ei. No tossa näitte mun taidot. Se on moro.